No niin, päästiin ottelun puoliajalle. Vierailijan FC Hikin johtaessa ottelua 0-2 ja FC Hikin maalintekijänä 2 kertaa Merkim Bushi. Seuraavana meidän ikioma puoliaikashow haastaa Super Bowlin ihan mennen tullen koska tahansa. Ei koskaan ollut näin korkeatasosta esitystä jalkapallo-ottelua puoliajalla täällä Lohjalla. Elikkä tervetuloa Tomi Joutsen, Jenny Liipkin ja Lohjan kaupungin orkesteri. Ja esitellään samalla heti myös soittajat, eli Tomi Joutsen, Jenny Liipkin, viulussa Tanja Kortman, toinen viulu Heini Pitkänen, Juha-Matti Haavisto, alttoviulu sekä kappaleiden sovitus. Tuomas Ertz, kontrabasso, Saara Olarte, harppu sekä tärkeänä tekijänä myös Joonas Hyytiäinen, miksaus. Ja tosiaan Heikki Hämäläinen, sello. No Tomi, miltäs peli on näyttänyt? No kyllä se aika tasasta vääntö oli silleen, että Lopa on, vielä kun saadaan yleisö sieltä huutamaan kunnon kannustuksia, niin aivan varmasti Lopa menee pyyhkästi ohi vielä. Itse on pelannut joskus, tai itse asiassa aika paljonkin Lopan kanssa, tuttu Nurmia silleen, ja tänään kaivoin pitkästä aikaa nappikset kaapin pohjalta esiin, niin kyllä tuntuu ihan yhtä hyvältä kuin olisi ottanut mikrofonin käteen, että kyllä se niin sydän sykkii Fudikselle edelleen. Ja hienoa, että on näin paljon porukkaa ja Fudiskulttuuri elää vahvasti näköjään Lohjalla. Että ihan varmasti mennään Hangoihin. Sori Hanko. Ei muuta kuin laitetaan soittimet soimaan ja laulu raikaamaan. Kiitos oikein paljon meidän puolesta. Me tosiaan esitetään tänään 2 Amorphis-yhtyeen kappaletta, jotka on tosiaan uudestaan sovitettu. Nämä on aika tämmöisiä rauhallisia, sopii hienosti tämmöiseen kesäiltaan. Eli kappaleet on nimeltään Her Alone ja My Name is Night. Ja nyt saatte kuulla nämä kappaleet tässä. Ja nyt!
lifted on the fire, the sun beyond the sea sets in wings of fire, stones on the top of the hill are piled over my ashes. Kiitos. Mykistävä näkyy Harju urheilukentällä. Paljon ihmisiä. Loistavaa. Kiitos oikein paljon. Saatiin tulla ja tulit kannustamaan kulttuuria ja urheilua. Vika biisi, mikä me esitetään ennen kuin Lohjan Pallon edustusjoukkueen urheat miehet pääsee kehiin, niin on Her Alone. Ja se kuulostaa täältä. Kiitos.
Kiitos oikein paljon. Kiitos. Ja peli jatkuu ja toivottavasti Lopa, ja niinhän se tekee, että ohi mennään, että heilahtaa. Kiitos oikein paljon, että tulitte kaikki. Kiitti. Keskusta ja kaupungin orkesteria tästä mahdollisuudesta, että me pystyttiin tekemään tätä yhteistyötä tätä tapahtumaa eteen, ja samoin kaikki kulttuuritoimijat ja urheilutoimijat, jotka täällä oli, vedettiin yhtä köyttä ja puolettiin yhteen hiileen ja mitä kaikkea me tehtiinkään tässä näin, niin tosi iso kiitos kaikille. Jatketaan tätä peliä ja kannustetaan Lopa vielä voittoon.